Hi YouTube. Tää on siis osa 2 tästä, kun tallennustila loppu, niin nyt mä teen tällaisen osa 2. Joo. Tää on. Näihin me jäätiin. Niin oottakaa. Hei äiti, yksi juttu. Kuulokes tuli mukana. Nää. Really? Okei. Välikuulokella. Yksipäinen. Se oli kuuloke. Joo, näin me jäätiin johdot. Mä avasin jo tän Pleikka 4. Joo, 2 johtoa tulikin. Ja nämä 2 johtoa on kuullut tähän. Ja tuossa. Niin nämä johdot ovat sitten niitä tärkeitä niitä. Jos näitä johtoja ei olisi, niin nekka ei voisi avata tuohon TV. Noniin, avataan sitä nyt. Katsotaan minkälainen pleikka tässä. Tässä on joku juttu, ei. Tää on väärinpäin, mitä ei. Väärinpäin oleva PlayStation 4. Noin. Tässä laatikko tää. Tuhaa mitään paket. Tällainen Pleikka 4. Pääsi ihan uudeltakin. Tää on ihan siisti. Kyllä. Näyttää kuuliltakin. Täällä on nuppulaukona. Tähän laittaa sitten levyä ja sitten alkaa pelaamaan. Tällainen kebappi tästä tuli. Ja pistän tän tähän. Tällainen Pleikka 4. Ihan kyllä siisti ja kiva. Okei, moikka! Mitä? Moi! Kato mua! Kuva mua! Ja moikka!